varotaan hiihtäjiä. Noin. Tämän jälkeen ei tule ladun ylityksiä, sit se on vain, tai no siellä alhaalla tulee lopussa, mutta ei tässä nyt ihan heti. Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Mulla löysä kumi. Vähän on, mutta ei se kauhean löysä. Ei se nyt, mennään tällä. Joo, niin. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä ja tää on vähän semmonen ylläripyöräily, kun eilen tuli ihan tolkuttomasti lunta ja mä luulen, että reitit on kaikki kiinni, mutta mä oli yöllä ajanut ne. Tän päivän lenkki tulee olemaan tämmönen vähän lyhkäsempi. Mä en ole vielä tänä talvena ajanut Kellokkaanmäkeä alas, kun sinne ei ollut mitään järkevää lenkkiä. Eikä ole vieläkään, eli mä ajan sinne nyt, jotta en ajaisi samaa edestakaisin, niin ajan pyörätietä tonne ylös ja sitten tulee Kellokkaalta sitten pyöräilyreittiä ja talviliikuntareittiä sitten alas. Syy miksi mennä toiseen suuntaan on se, että se alastulo on niin kiva, että mä en halua häiritä, jos sitten joku muu tulee sitä samaa reittiä alas. Ja siinä nimittäin tulee semmonen vähän semmonen flow-fiilis, kun saa tulla sitten alas sitä. Jaha, paloautoa tulee sieltä. Jollakin kärtsää. Ei tule ketään. Jatketaan ylöspäin. Joo. Tällähän sellainen lenkki, jonka olisin halunnut ajaa, mutta ei ole vielä mahdollista. Niin on tosiaan on Velhonkodalle ja sieltä sitten ylös Tunturijärven lähettyville ja sieltä Kellokkaaseen ja sitten Kellokkaasta alas. Mutta syystä, jota en ymmärrä, sitä reittiä ei ole vielä ajettu. Tälle talvelle vielä nyt ollenkaan. Se olisi meidän mukava ympärysreitti, mutta jostakin syystä niitä näin tammikuulla on ajettu vasta osa. Paljon on noita suksen kantajia. Se on ilmeisesti uusi laji. Latuja menee kuitenkin sen verran tiuhassa, että voisi melkein hiihtääkin. Kyllä se tolleen kantaankin menee. Jaha, fillaroitsija. Nythän mä otetaan tälleen menee kovin kevyesti. Laitetaan boosti päälle ja mäkeä ylös, koska sittenhän mä en mitään muuta kuin lasken alas ja ajan tasasta tohon Jounin-kaupalle ja siitä sitten kotiin. Tosin on tää paikkoin suht jyrkkä tämä mäki, että kesälläkin avustus on mieleen ja nyt varsinkin kun tää tälleen talvella niin tai jostain syystä vähän raskaampi kuin kesällä. Se sen verran uppoo tohon ja taas oli se, että kun sisällä renkaat niin näytti ihan hyvältä, mutta sit kun tuli tänne ulos niin täällä kun on kylmä niin ilmanpaine laskee tuolla katin renkaassa aika hyvin. Nyt on kyllä pitoa, mutta on suht raskas, mutta ei se nyt haittaa tossa kun lähdetään menee tonne alamäkeen kohta. Mietin tossa, että onko mulla liian vähän vaatetta päällä, mutta ei ainakaan tähän ylämäkeen ollut, että ihan alkaa lämmin tulla.
ei ole toppatakkia, vaan tällä niinku kuoritakilla ja 2 teknistä aluspaitaa ja sitten semmonen vähän paksumpi hengittävä siellä alla, niin se on ihan jees. No nyt aletaan kohta olla puolessa välissä mäkeä. Tää on tää pyörätie semmonen, että kesällä ei tule kyllä juuri koskaan tästä ajettua, kun tuo on toi mettäpolku niin paljon mukavampi. Ja siellä niin se on tosin kyllä sen päätä kivikkoinen, että siellä ei silleen tarvitse jännittää, että tulisi joku kovaa vastaan, että yleensä ei tuu. Mutta paljon mielenkiintoisempi ajaa kyllä kuin tää pyörätie, vaikka ei tääkään nyt ruman näköistä ole, mutta tasainen ja vähän tylsä. Taas yrittää joku flunssan tynkä käydä kimppuun. Katsotaan nyt, että voittaako vaiko ei. Jos kuuluu sellainen ryystäminen tässä puhuessa, niin johtuu sit siitä. Koittakaa kestää. Jotkut sanoo, ettei sähköpyöräily ole urheilua, mutta ei se nyt ihan niinku polkematta tonne mäen päälle vie sähköpyöräkään, että saattaa se jollakin hippiäisellä tuntua, jolla on isot lihakset ja jos ei ole massaa laisinkaan, jolle puuttuu vararavinnot, niin tuntua sitten semmoiselta, että ei mäkiin sähköä tarvitse, mutta kyllä tää normaalilla ihmisellä tuntuu siltä, että ihan hyvä olla vähän. No niin, nyt aletaan tulla kohtapuoliin, näkyy jo tuolta Kellokkaan kyltti. Käyn tähän Kellokkaan pihaan. Vieläkään ei ole muuten pää laihtunut, että kiristää tää kypärä, mutta on se ainakin silleen, että jos lentää ja lyö pää jonnekin, niin ei se ainakaan irtoa. Että hoitaa hommansa sitten. Mutta pitää varmaan käydä ostamassa vähän tilavampi malli nyt tässä näin, ellei erehdy laihtumaan, mutta se on sen varaan, ei koskaan kannata laskea. No niin, täällä on Kellokas, eli luontokeskus. Kellokas, siellä on aina vakituista ja vaihtuvaa näyttelyä. Kannattaa käydä katsomassa. Nyt en itse asiassa hyvä tässä sanoa, kun en tiedä mikä näyttely siellä on nyt menossa, mutta joskus on ollut ihan omia kuviakin. Ei siis minun, vaan minun ottamia siellä näytillä, mutta nyt ei ole sovittuna mitään semmoista, mutta yleensä siellä on hienon näköistä luontokuvaa ollut. Ainakin silloin, kun mun kuvat ei ole ollut siellä. Jaha, tuotako meiltä lähtee reitti? Joo. Katsotaan, onko tätä. Onko tämä kuinka? Suht pehmeä on, mutta jos se tosta muuttuu, mistä se on ajettu, niin paremmaksi, niin on aika kiva. Joo, on täällä tuiskuttanut ja tullut eilisen jälkeen vähän lisää. Ihan hyvä, etten lähtenyt menee tätä ylöspäin. Mennään vähän tommonen, voisiko sanoa liukas. Vähän heitättää. Noin. Tuossa menee, vieressä menee latu. Muistikuva, että tää ylittää ladun, mutta nyt en ole 100 varma. Tää on tilanne. Tää on tietysti huomattavasti paljon kivampi laskea sitten, kun tää on kova tää pohja. Nyt tää on vähän tämmönen sen olon, että tässä saattaa käydä niin, että tulee heitettyä lipat. Katsotaan kuin käy. Silleen kun on välillä niinku jurputtanut, että on
liian pitkä tää mun fillari. Niin näissä hommissa tää on ihan jees. Eli kun lähdetään tonne alaspäin. Nyt ei kyllä vain uskalla juuri vauhtia ottaa. No niin, nyt kuljetaan latu. Varotaan hiihtäjiä. Noin. Tän jälkeen ei tule ladun ylityksiä. Sitten se on vain, tai no siellä alhaalla tulee lopussa, mutta ei tässä nyt ihan heti. Miten nyt mennään vaan alaspäin. Joo. Viime talvenhan tätä tuli ajettua monta kertaa, pari kertaa taisi osua videollekin. Niin on ihan niinku... Silloin kun tää on niinku kova tää pohja ja tässä tämmöstä irtolunta, niin tää on kyllä aivan loistava. Nyt tää on niinku semmonen... Voisi sanoa, että semmonen vähän jännä. Kuin meille käy. Nyt on ihan tyytyväinen tähän, että tää fillari on vähän pidempi. Eli näissä alamäkitouhuissa niin on kyllä kivampi, kun on niinku sillai vähän niinku vakautta enempi, kun tää on tämmönen pidempi. Ei painoin mene niin herkästi tonne yli etupyörän. Ja on semmonen niinku menee. Mutta nyt ei kyllä vähän harvittaa tätä nuoskaa ja sitten on tämmöistä pehmeitä ja kun eikä ole oikein uskallusta. Tää olisi kyllä niin kiva vetää sille niinku vauhilla alas, mutta varsinkin kun täällä ei nyt juuri ketään kulje. Täällä mitä ilmeisesti aika vähän menee väkeä nyt, kun tää ei johda mihinkään. Tai siis menee tää kellokkaalle, mutta ei ole semmoista kunnon niinku lenkkiä, koska toi pyörätie nyt sitten ei houkuttele joten ketään. Mutta tänne täytyy kyllä tulla sitten vähän keväämmällä, kun alkaa kovettua nämä pinnat. Ja no, nyt talvellakin, kunhan ei vaan niinku heti just tälleen, että eilen satanut ja näköjään ajamisen jälkeen, tai kun reitin kunnostuksen jälkeenkin on tässä vielä satanut lunta, niin tää on vähän tämmönen sliperi niin sanotusti. Koko ajan on semmonen, että jompikumpi pyörä menee vähän sladissa ja sitten ei tiedä, että kuinka pitkälle toi jatkuu sit se luisto. Tietysti kyllähän toi tulee penkka vastaan, mutta äkkiä sitä on tuossa turvallaan. Mut hieno mäki. Nyt tähän ei tule semmoista vauhdin hurmaa. Tästä tätä vähän silleen niin nopeuttaa, niin sitten tää olisi niin silleen niin tuntuisi silleen, että ei tää on makea paikka vetää. Siinä on joku vetänyt turvat. Eli on se mahdollista. Joo, tässä menee koko ajan silleen toi takapyörä ottaa semmoista pientä slidea, että on vähän niinku semmoista niinku miten sitä on, niinku speedway-meininkiä. Tosin mennään vaan alamäkeen. Mutta tuossa mä nyt en kyllä vedä niin kovin sladissa, että hyvin vähän, mutta sen verran tuntuu, että se lähtee sieltä liikahtelemaan. Mutta tosissaan täällä 2 kilometriä tämmöstä mukavaa, kivaa alamäkeä. Ja toivon, että ei kukaan mene tätä ylöspäin, koska tää on kyllä niin kivaa tulla alaspäin, että sen soisi kaikille sen, että saisi rauhassa tulla ilman, että siellä tarvitsee ihan hirveästi pysähtyä. Ja näistä nopeuksista sen pysähtyminen ei ole mikään ongelma, mutta sitten tätä olisi kiva tulla vähän nopeampaa. Semmonenkin toive tietysti olisi, että jos nämä joskus tehtäisiin niin, että nämä laitettaisiin niin, että näitä saisi ajaa vain yhteen suuntaan. Tosin tietysti ei se auta mitään, kun täällä on niitä kävelijöitä, että siinä on ehkä olisi vielä suurempi riski, että tulee onnettomuuksia, kun pyöräilijä vetäisi. Mutta olisi semmoinen, että voisihan näitä olla näitä reittejä niin talvellakin, että olisi vain pyöräilijöille. Silleen niin kuin tuolta Ylläkseltähän on noin, millä mennään gondolilla ylös ja sitten tullaan alas, niin nehän on vaan fillareille. Mut täällä voisi olla talvella esimerkiksi tää reitti semmonen, että tätä saisi ajaa vaan fillarilla alaspäin, niin ois vain kiva, ois vain kiva. Sillä lailla vinkkiä, että nyt kun mennään helmikuuta, se on tuolla videon alussa kuin tammikuussa, nyt on helmikuu. Niin,
semmonen vinkki, kun mennään helmikuuta, niin kannattaa ostaa kaikkea pyöränkorjauskampetta tai pyöräkampetta, että nyt sitä saa, nyt ne ei ole loppu. Mun piti mennä viime keväänä ostaa pyöränkorjausteline ja sitten se niin jäi ja sitten lopulta kun mä sen talin sitten päätin, että nyt mä sen tilaan, niin ei sitä ole yhdessäkään kaupassa varastossa. Olisi toki ollut jotakin rimpuloita, mutta en mä nyt halunnut rimpulaa, että mä haluaisin semmoisen, millä tekee jotain. No niin, nyt tullaan yhteiskäyttöalueelle. Varotaan hiihtäjiä. Tässä Kesänkijoki on näköjään vielä auki. Sen verran siinä virtaa. Oho, nyt uppoaa. Katsotaan meneekö. On aika löysää. On muuten todella pehmeä. Pehmeä. Tää on ihan mössöä. Kokeillaan. Tässä on sen verran toi tuuli tuiskuttanut, että joo, ei, kun polkaisee, niin ei muuta kuin lähtee sutasemaan vain. Mennään hetken matkaa. Ja siinä on, katsotaan, siinä on pyörätaidetta. Jonkun fillari. Käynyt pötköllään. Näyttää vaan pelkkä fillari, kun ei näy kuskia siinä makuulla. Mutta täällä joku muukin työntänyt. Katsotaan, tosta se vähän aukeaa, niin lähdetään siitä taas polkeen. No niin, hyvä, tästä on mennyt joku lumikenkäilijä, niin se vähän auttaa. Noin. Joo, mä en tykkää tässä tämmöisessä, kun joka polkaisulla vähän sutasee, niin tämmöisessä kelissä niin älyttömästi polkee. No niin, tästä käännetään Äkäslompolon suuntaan. Hop, hop, hop. Vähän liukasta. Otetaan hiihtäjät. Jäin tonne vähän kauemmaksi ladusta ottamaan, ettei sen sudisi sitten tossa ladulla. Niin. Joo. Täällä on selkeästi niinku kävelijää ollut lumisateen jälkeen. On tämmönen aika töyssynen. Mutta se mikä tässä on hyvä, niin tässä on niin erittäin kova toi pohja. Toi pieni mössö tuossa päällä niin haittaa niin paljon. Ja tämähän menee niinku tuossa niinku tähän suuntaan Äkäslompoloon ja taaksepäin niin Kesängin keitalle ja Kesänkin järvelle. Niin sinne riittää sitä kävelijää. Nytkin näkee, että tässä on aika lailla kävelijää ollut. Thank you. Niin, joten näkyy, kävelijää riittää, mutta se on niinku sen myötä, että on niinku kuljettu ja tamppautunut nyt tuo pohja niin kovaksi, että se ei niinku haittaa tää, että on vähän tämmöstä pöperöä päällä. Tämä on asfaltilla ajaisi, jossa on sitten tämmöstä. Kiitos, thank you. Thank you. Joo, nyt on semmoista keski-eurooppalaisen näköistä vanhempaa väkeä. Nyt tää jotenkin vaihtelee kovasti. Mä en tiedä, että varmaan lomien mukaan menee. Tuossa oli vielä pari viikkoa sitten niin selvästi nuorempaa sakkia. Et nyt on ilmeisesti tää vähän nyt hankalampi lomien kannalta, niin sitten varmaan nuoremmilla nyt on eläkeläisen näköistä paljon.
Mutta tässä vaihtelee ihan viikoittain, että millaista porukkaa on. Niin taas tullaan yhteiskäyttöalueelle. Varataan hiihtäjiä. Nyt menee onneksi kaikki samaan suuntaan. Ylitetään tätä Kesänkin jokea vähän niinku edes takaisin. Ja tonne. Siellä on taas lumikenkeilijöitä. Lumikenkeilijät tälle reitille on ihan yhtä tyhjän kanssa. Thank you. Thank you. No, sehän on se lumikenkäilijä, se on hyvä, kun niillä ei ole mitään ongelmaa mennä tonne pöpelikköön väistää, että käveleiden kulkijoiden ohittaminen on vähän haasteellisempaa, kun niillä on aina se, että jos ne astuu kovin syrjään, niin ne on äkkiä reittä myöten tuolla ja se varsinkin jollekin tämmöiselle vanhemmalle, niin ei ole semmoinen kauhean hyvä ratkaisu tai jäädä sinne ihan pidemmäksi aikaa. Ja niin, siellä on taas tulijoita. Kiitos, thank you. Joo, nyt on kyllä selvästi keskivertoa enempi kävelijöitä. Sitten varmaan kans monikat ajatellut, että ei lähde pyöräille, kun eilen tuli niin paljon lunta, mutta ihan hyvin täältä pääsee. Niin sitten ylipäätään tietä. Joo, ja nyt lähdetään sitten. Tää oli nyt tuohon Äkäsalon polun jäälle tää reitti, mutta mä kattelin kartasta, että sitä ei ole sitä järven ylitystä ajettu, mutta oltaisiin ajettu toi reitti tonne hotellille, että mun täytyy ehkä katsoa, josko sitä ajaa sinne hotellille tästä. Mutta katsotaan miltä näyttää. Thank you. Joo, niin. Olen tässä pohdiskellut vähän ensi kesää, että ja sillä lailla, että näitä pyöräretkiä, maantiepyöräretkiä. Mä joskus silloin aikoina haukuin sanoa maantie ei ole hanurista, mutta niin vain jäin koukkuun viime kesän saariston ympärysreitillä, eli tuolla saariston rengastiellä Turun saaristossa. Tsekatkaapa kesän videoita, niin sieltä löytyy 8 videon pätkä sieltä. Niin mielestäni nyt sitten pitäisi lähteä ensi kesänä kanssa vähän pyöräilemään tonne maantielle. Jotain onko tää nyt auki täällä pistä reitti. Ehkä on, ehkä ei. Kyllä tää sen verran varmaan. Onhan tätä kun talsittu, niin kyllähän tästä pääsee. Sitten mä olin niinku silloin kesällä olin niinku vahvasti sille kannalla, että mä tämmösen gravel-pyörän hommaisin. Ja nyt mä oon kyllä alkanut pohtimaan, että ehkä mä en kuitenkaan, että mä täällä kuitenkin tehdä niin, että hommassa on hybridin, että kun sitten se on niinku niitä löytyy sitten enempi sellaisia, missä on toi akku niin kuin helpommin vaihdettavana. Noista gravel-pyöristä niin aika monessa näytti oleva rungon sisäinen akku. Ja mä en ole montakaan löytänyt semmoista, missä se akku on silleen niin kuin näppärästi vaihdettavissa. Kun mä huomasin siinä viime kesänä, että pitäisi olla tuolla pidemmillä reissulla niin 2 akkua matkassa. Et jos tulee semmoinen olo, että tekisi vielä ajaa toiset 70 kilometriä, niin se voisi tehdä. Tai sitten pitäisi olla semmonen fillari, missä ei ole moottoria laisinkaan tuolla jarruttamassa. Mutta kun mä tykkään ylämäisistä on.
Tänne nyt on ruuhkaa. Kovasti on ruuhkaa. Toi on muuten varmaan tosi kiva, kun tuohon tulee tämmönen sauna ja semmoiset isot ikkunat. Tämmöiset isot ikkunat tonne järvelle, jossa parveilee revontulia katsomassa sadoittain turisteja. Niin siinä kun on valot päällä saunassa, niin on vähän niin kuin näyteikkunassa. Voyager-meiningillä. No. Niille vaan terveisiä, jotka on sitä mieltä, että Ylläksellä ei ole asiakkaita kuin jouluna ja hiihtolomalla ja pääsiäisenä. Että kyllä näitä vain niinku riittää. Me ei vaan tule tänne autolla. Kävelijöistä ei ole puutetta. Olen tottunut vähän erilaisiin lämpötiloihin nämä ulkomaan elävät, kun me paikalliset, niin katsomaan aina niin vällyy. Hyvin tolleen niin käärittyjä noin vällyihinsä. Olen tuossa pohdiskellut sellaista, että jos lähtis kesällä Norjaan maantiepyöräilemään Johannan kanssa taas samalla tavalla kuin oltiin viime kesänä tuolla Turun saaristossa saaristoympärysreittiä ajamassa, niin nyt sitten lähdettäisiin tonne Norjan puolelle Kilpisjärveltä ensin ja siitä Skibotniin ja Lyngenin kautta Tromssaan ja Tromssasta Senjalle ja Senjalta sitten takaisin Kilpisjärvelle. Herra pian 700 kilometrin lenkki olisi siinä. Niin sillähän sinne ei ole nyt hinkua lähteä tällä fillarilla, vaan pitäisi niinku hommata joku muu. Niin olen pohtinut, että jos minäkin hommaisin hybridin, niin kuin Johannalla on hybridin, se on varsin pätevä peli tuolla maantieajoissa ja varsinkin tämmöisessä retkikäytössä, kun saa laukut hyvin laitettua ja silti on semmonen niin vähän niinku kevyempi ajaa eikä pidä niinku kauheita mekkalaa. Ja sit toisaalta taas niinku sen verran leveä rengas, että jos on jotain soratiepätkää, niin sekään ei ole niinku ongelma. Sellaista on nyt tässä vähän niinku kattellut. Vähän niinku hotsittaa toi Helkaman. Onko se nyt sitten SE A11 vai mikä se nyt onkaan, koska siinä on tulossa kevääksi uusi tollanen hybridipyörä, missä on nuo Shimanon automaattivaihteet. Se olisi ainakin, en mä tiedä kuinka hyvät ne on, mutta mielenkiintoista kokea, että minkälaiset ne on. Että, eiköhän ne, se mitä on videota kattonut niistä vaihteista, niin kyllä ne vaikuttaa toimivan. Eli sekin, että tässäkin nyt kun tulin tähän ylämäkeen, niin se olisi sitten saanut itse vaihtaa noin vaihteet pienempää. Ja mun ei ole tehdä mitään muuta kuin polkea. Sitten miettii, että onko se mitään järkeä. No, autoissakin on automaattivaihteet, niin miksipä sitä itseään kiusaamaan, kun voi helpommallakin päästä. Mä jotenkin suhtaudun, niin joidenkin mielestä siis urheilu pitää olla semmoista niin rääkkiä. Ja mä taas niin ajattelen, että se, että jos ei mulla ole mitään tarvetta kiusata itseäni. Mulle riittää se, että mä haluan niin nauttia siitä. Ja kaikki tavat, joilla mä teen siitä miellyttävämpää sitä liikkumisesta, niin se on todennäköisempää, että liikun. Eli tärkeintä on, että liikutaan. Sitten ne, jotka haluaa kiusata itseään urheilemalla ja saada jotakin saavutuksia, niin piimaan kest siitä vaan. Mä en kuulu siihen porukkaan. Mulle on niinku tää urheilun pitää olla kivaa. Jos ei se ole kivaa, niin en urheile. Ja sen takia pitää nyt sitten fiksua olisi vähän urheilla, niin sen takia pitää yrittää löytää näitä tämmöisiä, mitkä on oikeasti mukavia. Mutta tämmönen oli tämän päivän video ja morjesta.
tulin kotiin ja jos tykkäsit, niin tykkää ja kommentoida saa. Ja jos et seuraa niin, ja tykkää tämmöisistä videoista, niin seuraa. Jotain pääsimme ton polun alas. Vähän auto pitää tuulettaa siinä. Oh! Noin, pääsi. Ei tehnyt tiukkaakaan. Ylöspäin sitä ei meinannut pystyä ajamaan. Jee, kotona ollaan ja moro.